Ja tervetuloa lahtelaiset Lontooseen myös. Minkälaisia vinkkejä sä antaisit heille? Mä sanoisin, että hyvät kengät jalkaan. Ei kannata suunnitella liian tarkkaa ohjelmaa sinne. Olisiko jotain sellaista teknologiaa, uutta trendiä, mikä olisi kiinnostavaa? Mä itse yritin ympyröidä tuolta semmoiseen, mitkä liittyy koneoppimiseen tai AI-hin. Ja mä tykkään itse niistä kaikista maker-jutuista ja sellaisista, että missä lapset pääsee itse värkkäämään tekemään juttuja ohjelmoimalla tai sitten ihan rakentamaan. No. Me rakennetaan uutta koulua ja yläkoulussa olisi tarkoitus, että kaikilla oppilailla olisi oma laite jatkossa, niin mikä laite olisi sun valinta? Jos se O365 on pohja, niin sit siihen jotkut näppärät kannettavat. Onko ne sitten vinkkari kannettavia tässä tapauksessa? Et toki Chromebookikin taipuu, mutta ehkä vähän ei ole ehkä tarkoituksenmukainen tuossa systeemissä. Ja sitten jos haluaa mobiilia, niin kyllä mobiilista iPaditkin menee aika kivasti 365 kanssa.